se ei ole ihan perinteinen voimabiisi. Että siellä lopussa jossain C-osassa tulisi vähän jotain toivon pilkahdusta. Tässähän ei sitä tuu, vaan ollaan koko ajan ihan paskana. Ekassa versessä tulee tämmönen kohta, että joskus ehkä mä valehtelen terapiassa kavereille. On muutenkin tosi siis semmonen itkuvilli ja kunnon herkkisä, siis itken päivittäin niin kuin mitä ihmeellisimmille asioille. Olin itse menossa terapiaan ja oikein niin kuin keräilin itteni siinä ovella, okei, okay, nyt sä menet tonne ja nyt sä et itke. Mä en ymmärrä, miten ihmispeli toimii, mutta jotenkin mulla tuli semmonen fiilis, että sille terapeutille tulee paha mieli, jos se näkee, että se ei olekaan auttanut, että mä oon käynyt siellä. Mä sanoin, että haluan, että kaikki on mahdollisimman överiä. Ja nää ymmärtää sen niin hyvin. Sara toi sen paskana titleen. Me niin kuin vähän tyrkättiin koko ajan sitä titleä eteenpäin, että voiko tuommoista nyt kirjoittaa poppibiisiä. Mut sitten me oltiin saatu se kertsi valmiiksi ja me keksittiin, että no mitä jos se huutaa siihen loppuun vaan, että vaan paskana. Tappo studion ikkunasta, siinä on semmoinen tie heti, niin tuli se fiilis, että mulla on toi olo, mikä tuossa biisissä on, se ydin sanoma, sulla on maailman hirveän asia tapahtunut joskus elämässä, ja autat silti kehtaa ajaa siinä ja elää niiden normaalia elämää, että miten kehtaa. Toi ajatus oli niinku isosti läsnä siinä, ja siitä oli kaikilla niinku kerrottavaa. Emmi keksi sinne upean rimpsun, niin kuin linnut, junat ja internet, mut sit meillä tuli haastettu, että ei niitä voi niinku perua. Kuunnellut tätä niin aamuisin mun voimabiisillä ja sinulla ja joka paikassa tällaisen, mihin mä kiinnityn, niin on se just se kertsi, niin kuin pysäyttäkää.